Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten pelataan mun eka FIFA 18 peli myöskin, eli mennään yksinkertaisesti niinku seasonsia eteenpäin. Pelataan tänään yksi peli varmaan vaan, tai jos se luovuttaa niinku aikaisemmin vai sit varmaan kaksikin, mutta mä kokosin tossa just vähän aikaa sitten mulle uuden tiimin ja ensimmäisen tiimin samallakin. Eli jos te vielä nähnyt, että haluat niinku nähdä pidemmän, sä ootte niinku vähän niinku pohjustuksen tiimillä, miksi mä valitsin tietyt pelaat, niin tsekkaa se ihmeessä eka. Mut jos sua ei kiinnosta sitä, oot nähnyt sen, niin jatka toki tämän videon katselemista, nimittäin mä spoilaan sen tiimin ihan kohta. Jos et ikkaat näistä videoista, niin jätä muuten ihmeessä tähän videon tykkäys, ois tosi jees. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä mun kanava tosta alta. Vielä sato sekunnin on ilmaista ja tuo mulle myöskin iloa, kuten tykkääminen. Mut mennään tsekkaamaan se tiimi nopeasti. Eli mähän aloitan tällä teillä Calcio A-tiimillä. Eli täältä löytyy piikistä Belotti, sitten on Gomezia tossa Camina, on Cuadrado, Insigne, Khedira, Marquisio, Abate, Barzaglia, Benatia, Lukaku ja Perin. Ja siis tässä jaksossa, niin kuin yleensäkin näissä gameplay-jaksossa, on myöskin muuta kuin peliä, siis että ei ole pelkkää pelaamista. Eli tässä meidän täytyy ekan säätää paria juttua, eli laittaa custom-taktikit, pistää penkkikuntoja tällaista. Niin se on tuo vähän tylsempää settiä ehkäpä, elikkä otetaan tosta ihan vaan, otetaan toi Ronald, mä täytän näin ihan millä mä omistan, tai näillä paljon mitä mä omistan, eli Patricio, Lopez ja William Jose. Mulla ei mikään älytön kattaus näitä on vielä, ja coinsejahan multa jäi se 40k, vähän reilu 40k vielä yli, mutta tarvii myöskin vähän treidausmassia, eli sitä on niinku hyväkin jättää vielä. Tähän olisi niinku ihan ideaalia tyyliin Alexandro LB ja Florenzi RP, totta kai paljon muutakin päivitettävää on. Ja löytyykö multa Calcio A-manageria valmiiksi? No tossa on ainakin, enkä kaikkein nimekkäin, mutta menkö nyt tällä kertaa, niin boostaa sitten näitä. No Khedira on nyt 9, mutta en sitä lähde muokkaamaan edes CDM-ksi, että saa kuitenkin 10 pelin jälkeen sama Insigneessä, että toi 9 chemistry on ihan fine siihen asti. Onko fitness kaikilla saat, tai 99? Joo on, että ostin nää kaikki niinku fresheinä, paitsi onko tää Lukaku fresh? Tää ei taida olla, ainakin täällä on pele. Joo, tää ei oo fresh, mutta se on sopimuksia 25, että tää oli hyvä diili siinä mielessä. Mut nyt sit nämä custom taktikit. Mä en oo tänä vuonna niin kun, tai tiedä vielä mikä tässä on open. Mä oon aika saman tyylistä kuin viime vuonna. En hirveesti koske näihin oikeastaan tällä kertaa. Ilmoitan täältä freeform. Puolustuslinja on nyt valmiiksi cover, hyvä. Eli viime vuonna se oli valmiiksi offside trap, mutta nykyään se on cover. Koska kaikki muokkas sen cover tyyli, ne jotka muokkas muutenkin, niin hyvä, että se nyt muokattiin tolleen. Itse asiassa mä en varmaan hirveesti säädä näitä. Musta tuntuu, että crossingia voisi vähän nostaa tonne 60 nimittäin. Tää on aika muutenkin tällainen, kun tässä on laituri täällä ja se voisi sen takia toimia. Mä lasken shootingia 45. Eli kuitenkin kohtuu tasapainossa. Mä nostan speedia 60. Passingia tiputan 45. Ja kun tää on aika puolustava tiimi, niin mä pidän nää 50, 50 ja 50 oikeastaan joo. Et en paljonkaan lähtenyt muokkaamaan noista, ja sit tästä niinkun tää on mun eka peli vasta, että mulla ei vieläkään mitään tai mitä tietoa, että mikä näistä toimii, että niitä sit niinku vuoden varrella tuun säätämään varsin niinku mulle mieleisemmäksi. Ja sit vielä player instructionit, eli mä heitän laitapakeille stay back while attacking, ja sama homma CDMille. Oisko näille sitten, mä laitan tämän myöskin, kun tässä on 2 CDM. Jos mulla olisi 1 CDM, mä laittaisin tän man mark, mutta kun on 2 CDM, niin tää yleensä toimii paremmin ainakin mun kokemuksen perusteella. Elikkä noin, joo. Sitten laiturit. Mä haluaisin niitten pysyä ylhäällä, koska nää on LM ja RM, eli silti tippuu kuitenkin jonkin verran, että ne on valmiiksi kauhean ylhäällä. Ja mulla on 2 CDM, mulla on 4 pakillinen, niin musta tuntuu, että tää voi toimia näillä. Tähän mä en koske, että mä haluan niiden välillä totta kai leikkaamaan siellä, mutta mä myöskin en halua, että ne leikaa jatkuvasti siellä, tai et pysy jatkuvasti laitella, että mun mielestä tää balanced on ihan sopiva tässä, ja täältä laitetaan getting behind, ja noin, ja sitten sama tosissaan Cuadradolle. Ja sitten toi Gomez haluaa myöskin pysyvän ylhäällä, tää on niin heikko ajat, ei tosta paljon iloa alhaalla kuitenkaan. Ja täältä myöskin free roam, että saa liikkua vähän vapaammin, ja Belottille stay central. Mä mietin, että tässä voisi sopia target mankin, että Belotti on aika pitkä ja vahva kaveri, mutta mä pidän tän oikeastaan balanced attack. Myöskin getting behind voisi toimia, mutta mä en koske noihin oikeastaan mitenkään. Mut pistetään täältä vielä press backline, niin sitten vähän prässää sitä puolustuslinjaa. Täällähän oli toi stamina, mietin vaan, että jos se alkaa prässää enemmän, niin täällä oli toi
Hetkonen, stamina oli toi 84. Se on ihan hyvä, mutta toisaalta on myöskin high-high, ja myöskin tekee jonkin verran liikettä muutenkin molempiin päihin. Itse asiassa Belotti ei ole mikään kauhean pitkä, se on vaan 5'11", mutta kuitenkin muuta aika target hyökkää ja mäinen, että niinku tosissaan sitä voimaa löytyy ja tälleen. Mut siis tää on mun aloitustiimi. Kymppi divarissa ollaan, kun en oo yhtään peliä tietenkään pelannut. Mulla on täällä vielä 6 pakettia tätä peliä ennen. Nää ei oo todellakaan mitään spessupäkkejä. Nää on niinku, nämä vaan nää bronssit tosi nopeasti. Nää on tullut tyyliin daily gifteinä ja ties mistä. Että teillekin vinkkinä, että niinku, jos ette vielä tiedä, niin kun kirjoitatte web-appiin tai siihen Companion-appiin kännykällä, niin kumpaan tahansa, niin sieltä saa niinku tähtäkällä daily gift, eli joka päivä saa niinku jotain coinsseja, bronssipäkkiä, hopeapäkkiä, joskus saa kultasta jotain vissiin, ei mitään ihan goldpäkkiä kaiketin voi saada vai voiko, mutta jotain pienempiä kultapäkkiä voi ainakin saada ja tälleen, että varsinkin tähän alkuun ne on niinku, ne auttaa ihan suoraan sanottuna, että kannattaa mennä niinku kirjautua joko koneella tai kännykällä, että siitä niinku konsolilla saa sitä daily giftiä, että se ei onnistu niillä, että kannattaa tsiikata. Ja tästä tää Silver Reward Pack, tämän mä tsekkaan niinku, että mitä pelaajia tulee vähän tarkemmin. Noi muutkin, noi bronssit voi olla hyödyllisiä SPC:hin, mutta muuten. Eli ainoa pelaaja on Bambok tuolta Hollannin liigasta. Ei varmaan arvoa hirveesti. 150 bittiä oli, tonnin bainautakin oli tossa. Varmaan hyödyllisempi kuitenkin SPC:hen myöhemmin. Kyllä mä heitän tonkin klubiin toistaiseksi. Ja sit on vielä tää kahden pelaajan pack, eli tästä tulee 2 itemiä. Joista yksi on rare. Mä päkkäsin mun jollain Xbox-käyttäjällähän tällaisesta ton Fernando Silvan 84. Tuli Portugalin liput, mä hetken aikaa kelasin, että ei hitto, jos se on Ronaldo, niin mä en oikein tiedä, mitä mä teen, kun mun niinkun oli tarkoitus kiinnittyä pleikalle, kun mä nyt siirryinkin, että tää on niinku pleikalla, niin olisi ollut vähän jännä fiilis päkkäät Andre Diepul Ronaldo Xbox. Sitten mä ajattelin, olisiko mennyt boksille vai mitä mä olisin tehnyt. Fernando Silva tuli kuitenkin tällaisesta, niin katsotaan, tuleeko myöskin tästä jotain hyvää. Voi tulla, en usko, mutta aina saa toivoa, eli joo, täältä ei tuu mitään hyvää, että onko se hopea se reo sitten, joo kyllä, eli Rodriguez, toi Real Sociedadin LB, ei mitkä erikoisista, sieltä on myöskin Andre Diepulle, johonkin SPC:hen, jos johonkin, on sitten käyttöön, mutta nyt kun on ne aloitus saatu niinku käyntiin tavallaan, täällä on vielä claimattavana joku gifti ainakin pitäisi olla, tää Daily Objectives, joo, eli mä ostin puolustajan, niin se on täältä, okei. Bronssisopimuksia, no ei oo mikään älytön. Mitä muita tuolla oli näitä? Elikkä elikkä voitais Squad Battles siis peli. Mä en tiedä, pelaanko mä tänään niitä vielä. Tää on muuten sopiva, elikkä mun pitää tehdä vaan maali Kaltso A-pelaan, saan tästä jonkunnäköisen giftin. Ja tästä sitten laitan sopimuksen jollekin. Joo, eli mä voisin sen sopimuksen laittaa tästä vielä nopeesti. Eli laitetaan vaikka tuolle Lukakulle yksi tonne bronssisopimus. Bronssisopimus tosta vaan, niin tää ei mulle maksakaan mitään ja saan tosta sen gifti, eli kannattaa tosissaan noita niinku päivittäisiä taskeja niinku tsiikailla, että mitä siellä on niinku tehtävissä, nimittäin se on erittäin helppo tapa tietää vähän coinsia, varsinkin alkoi, mä saan tästä yhden bronssipäkin, okei, se ei tunnu mitenkään paljon, eikä se olekaan mitenkään paljon, mutta kaikki vie eteenpäin, kaikki kertyy, mutta niin nyt mä menen ekaan divaripeliin, eli mä lähettimään vastustajaa, nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja tuleekin sitten tässä, ja okei, sentään full kultatiimi, valioliikatiimi, ei kyllä paha, siellä on hyviä pelaajia, Renato Sanchezia Swansea paidassa, sitten on Buffal, Duf, Bolassi, vähän viidettä skillaajia, Bolassi ja toi vasella, mä just sanoin sen nimenkin. Nyt tuli ihan blackoutti. Vasenlaita, mä just sanoin sen nimenkin. Ja nyt mä enää muista sitä, ihan käsittämätöntä. Mut sit se oli Jaja Ture, Chris Smalling ja jne. Ja tää ei oo kyllä se kuvakulma, millä mä oon pelannut. Ainakin tuntuu tosi väärältä. Eli mä vaihdan kohta kuvakulmaa. Tää on se outo kuvakulma, millä mun veli pelaa. Ja tää siis on tosissaan mun eka FIFA 18 peli, et niinku en mä saa pelata tätä vielä kunnolla. Tai no mä pelannut niinku esim. Jotain Journeyta, mutta mä en tiedä, onko siitä mitään hyötyä niinku sit, kun puhutaan Ultimate Team Gameplaystä. Ja miten tässä nää niinku paussit toimii? Mulla on palloja täällä, mä koitan pyytää sitä paussia, mut ei natsaa. Ei natsaa. Kattokaa, siinä on paikka. Ei sieltä päässyt Markisio vielä palloon, vaan Forster on siinä ekana. Tällä ihan pienen alkutatsin perusteella toi ei ole mikään ihan
ihan älytön vastustaja. Olisiko tässä silleen niin kuin ne paussit, että niin kuin, sit vasta kun tulee joku pelikatkos, niin se laittaa sen paussin. Tavallaan mä oon niin kuin pyytänyt jo sitä paussia. Mä en tiedä. Juan Cuadrado painaa nyt laitaa. Ja täytyy muistaa, kun tää on kympidivari, tavallaan ihan minkä tahansa tasoisia vastustajia. Että niin kuin tyylin kaikki on aloittanut pleikan puolella vasta nyt Ultimate-tiimin. Että täällä on niin kuin, no varmaan moni parista pelaa yli just jotain squad battlesia just nyt, mutta osa pelaa seasonsia ja tälleen. Ja sitten täällä on niitä ihan surkeita. Täällä on niin kuin, tällä hetkellä kymppidivari on täynnä sekalaista settiä. Tässä on paikka, tolppa, siitä sitten Belotti räkäsee pallon maali ja tilanne on 1-0. Belotti saa kunnian tehdä mun ensimmäisen FIFA 18 maalin. Okei, joo, tää menee just näin, että tässä niin kuin tulee se paussi, kun tulee pelikatko. Eli sitä kuvakulmaa mun piti vaan säätää, elikkä tää telebroadcast tuntuu ainakin, telebroadcast, mun mielestä tää on se, millä mä vai olisiko se toi broadcast? No, on tää niinku selkeästi enemmän se, millä mä oon pelannut kyllä. Okei, joo, en mitään uusintoja lähde tsekkaan, selkeästikin niinku uusittua, niin joo, tää tuntuu luontevammalta, mutta mä en tiedä, onko tääkään ihan täysin se kuvakulma. Totta kai joka FIFA on muutenkin vähän eri tavalla, että niinku, tässä menee hetki tottuminen, mutta kyllä tää on selkeästi parempi, niinku, että tälleen näkee nää pelaajat ylempää ja näkee paremmin sitä kenttääkin kuin toi paljon lähempää kuvattuna. Mun mielestä oli ihan hirveä kuvakulma. Sieltä haetaan taas kerran Belottia. Belotti on liekeissä. Tuleeko toinen maali? Vastaus on kyllä. Tätä ei pysäytä mikään, eikä kukaan. Let's go. 2-0, 16 minsaa. Saan nähdä, että tuleeko rage quittia tässä ja päästäisiin pelaan toinenkin peli, mutta jos me pelataan koko peli, niin sitten mä voidaan kyllä toista peliä pelaa, että pidetään ne jaksot silleen niin kuin sopivan mittaisina. Mut hei, loistava startti tähän matsiin ja melkeinpä tässä vaiheessa voi jo sanoa, että kyllä tästä niin kuin ekasta pelistä tulee voitto, ellei jotain nettikatkoa tai jotkut serverit mettä jotain tällaista käsittämätöntä. Tai jos vaikka toi on joku junnu ja sen isoveli tarttuu ohjaimeen, ehkä silloin toi saattaisi päätä, että tämä nyt on hyvin niin kuin tämmönen niinku kuvitteleen tilanne, mutta tiettekö joskus vaan tuntuu vaikka draftissa, että niinku puoliaikataululla isoveli tarttuu puikkoihin ja yhtäkkiä niinku tuleekin enemmän vaikeuksia, se vaan tuntuu siltä. Ja joskus varmaan tottakin, että oonhan mäkin mun veljelle pelannut joskus jotain pelejä niinku osan pelistä. Se oli Belotti hattutemppu siinä joo, et ei tässä nyt niin hirveästi jaksa tuuletella. Tulispa se rage quit, päästäis toiseenkin peliin. No joo, 3-0, aika easy, ei tässä vielä oikein hikitu tässä pelissä. Toi osaa hämyheiton. Okei, fair play. Eli on se, ei tää tuskin sen ihan eka FIFA-peli ole kuitenkaan, mutta eipä toi nyt hirveän kokeneeltakaan kaverilta vaikuta. Ja niin kuin just sanoinkin tossa aiemmin, täältä voi tulla ihan minkä tahansa tasoisia vastustajia tyyliin tässä vaiheessa FIFAa. Että tässä vaiheessa kymppidivari ei ole kymppidivari siinä mielessä, että siellä on niinku hyviäkin pelaajia, mutta on myöskin näitä huonompia, että tästä sitten mättäsee Gomez. Gomez 4-0, mutta eipä tuu vissiin rage quittia sitten, että kyllä musta tuntuu, että toi äijä olisi niinku, vähän niinku rage quitannut jo tässä vaiheessa, jos se haluaisi quitata. Että kyllä mä tässä koitan vielä mätätä maaleja vähän aikaa, toi viidestä maalista, tai viiden maalin jälkeen ei ainakaan aiemmin FIFAssa saanut match coinsia enää, että niistä ei ollut siinä mielessä enää hyötyä, mutta kaikista vedoista ja kulmista ja näistä saa totta kai silti coinsia, eikä se nyt niin justiin saanut nää niinku match coinsit, ja mä nyt niinku niitten varassa elä tai mitään sellaista, mutta lähinnä niinku mietiskelen, että siinä mielessä maalin tekeminen viiden maalin jälkeen on turhaa, mutta saattepahan tää ainakin jonkunnäköistä, en mä tiedä onko tässä viihdettä, toi alkaa jo takaleenkin tyhmästi, oisko 5-0 sitten se viimeinen niitti, toivottavasti kyllä, et saatais vielä tokakin peli tähän vedettyä, se olisi mennä hyvä, että saatais niin kun tää eka pelijakso niin kun aloitettua kahdella pelillä, mut täytyy katsoa. Come on Lorenzo insinne, tää ei osaa driplata. Sieltä puolen vaihtoa Cuadradolle, ei riitä Cuadradon pituus tossa. Kattokaa mikä monsteri Belotti on. Okei, tää ei mikä löytyy vastustaja, tää ei vielä kerro juurikaan sen oikeasta tasosta, mutta niinku tossakin äijä vaan riisti sen pallon. Ei nyt saada enää sitä viidennettä maalia, tälleen niinku ne neljä maalia tuli sillä niinku siinä meni joku parikymmentä minsaa tyyliin alkuun, mut sitten tuli sillä bang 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 neljä maalia, noin. Toi muuten pyysi tuolla paussia myöskin, että oiskohan se luovutus. Miksi se muu ylipäätänsä pyytää paussia mennä? Nyt me mennään puoleen aika tauollakin. Toivottavasti se niinku paussi menee vähän niinku siinä sitten samalla, ettei niinku erikseen tuu vielä paussiakin. Näin. Eli 4-0 tilanne, tossa on noi statsit. Ei puhuttavaa noista oikeastaan. Toivotaan luovutusta tässä välissä, mutta katsotaan nyt, että miten tässä käy. Ja sieltähän tuli ihan uusi drive. Ihan uusi äijä tuli tokalle puoliajalle. Mä oon ihan hämmästynyt. 2 minsaa ja päästiin maali. Okei. Eli nyt mä lopetan ne haaveilut luovutusvoitosta ja lähden pelaamaan taas niinku
Joo, en mä tiedä mitä. En mä tiedä mitä siellä on tapahtunut. Mä oon ihan shokissa, että mitä Juan Mata tuli näki ja ei se nyt ole voittanut vielä missään nimessä, että tilanne on 4-2, mutta mä otan defensive ja nyt mä koitan ottaa vähän kontrollia pelistä. En missään nimessä pelaa aikaa, mutta täytyy muistaa, että meillä on nyt mikään kiire. Mä en tiedä vaihdettiinko siellä äijää, joka otti sen ohjaimen käteen. Tapahtuiko klassinen isoveli-efekti vai kuvittelenko mä vaan, nimittäin toi äijä pelaa ihan 100% eri tavalla, mitä se ekalla puolella. Nice, nyt kome siitä, let's go, se on 5-2. Siellä musta tuntuu, että oikeesti niin siellä on pelaaja vaihtunut tässä tokalla puolella. Ja se on semmonen pieni alkushokki, kun se äijä oikeesti pelaski yllättävän hyvin. Mut nyt mä oon ottanut taas tän pelin ihan silleen niinku ihan kunnolla haltuun tälleen. Pitänyt palloa, hakenut rauhassa, syötellyt rauhassa, ei mitään tyhmiä harhasyöttöjä. Ja tilanne on 5-2 ja eiköhän me tää hoideta. Vielä parikymmentä minsaa peliaikaa. Oi, kaunis. Ihan kaunis, vaikka vähän sweaty, mut silti. Ihan näppärästi pelattu tilanne ja tilanne on 6-2. Viimeistään nyt peli on ohi. Kuka ton muuten teki? Oliko se Gomez? Kyllä se vissiin oli Gomez. Skipataan tosta ja joo, kyllä se oli Gomez. Elikkä Belotti ja Gomez hattutemppu mieheen. Molemmat kyllä kovia äijä tossa ja täydentää hyvin toisiaan. Ai. Kylläpä siellä tulee maaleja. Et sieltä sitten perin sylkee suoraan Buffalille ja Buffal siitä sitten helppo työ räkästä se tyhjiin. 6-3. Wow, onpa tää nyt maaleisaa eka peli. Tosiaan tänä vuonna puolustaminen on vähän vaikeampaa ja mulla on niinku tässä vielä paljon harjoittelemista. Mutta ainakin on saanut ihan kivasti noita maalejakin tehtyä. Ja nyt onkin sitten 90 minuuttia jo kellossa, että päättyykö peli jo tähän? Otetaan tosta vielä pallo pois ja siihen päättyy myöskin peli. Eli mun eka FIFA 18 peli päättyy lukemin 6-2. Mun maalintekijät on Gomez ja Belotti molemmat hattutempuilla. Et ihan jees peli oli kyllä. Molemmilla myöskin 10.0 rating. Et saan olla tyytyväinen tähän jengiin kyllä sinänsä, että vähän päästiin noita maaleja, mutta niin kuin sanoin, tässä puolustaminen on vaikeampaa. Et siinä on paljon opeteltavaa, mutta kuitenkin aloitetaan voitolla. Ja 9 maalia nähtiin tässä, että ei sillä ollut mitenkään tylsä peli, varsinkin toi tokapuolella. Siinä niin kuin oli paljon jo tasaisempaa. Ja tosissaan ei pelata enää toista peliä tässä, koska pelasin, tai tässä kesti sen verran kauan. Ja tuolla on taas objektiiveissa on yksi kleimattava useampikin, eli player match, sen mä saan tosta 250 coinsia, uuden pelaajan debyytti, 50 coinsia, wow, sepä onkin paljon. Ja nyt mä saan myöskin tosta 83 plus lainapelaajapäkin, ei hirveä hyvä. Ja tää tuli tää Calcio A goal scorer, tästä mä saan yhden silver contract packin, okei, ei mikään ihan älytön. Mut hei, kausi on nyt avattu. Mitä te piditte tästä, tästä mun tiimistä? Kertokaa ihmeessä kommenteissa. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro.